Oh yeah. Morjes, morjes. Nyt lähdetäänkin Viiden suorassa sitten tämmöisen bändin matkaan. Motorhead. Eli Lemmy ja kumppanit. Pakko myöntää, että ei ollut ihan helpporasti valita niin laajasta katalogista vaan viittä parasta levyä. Mä olisin halunnut tähän napata bändiltä kyllä ihan reilusti useamman levyn mukaan. Jouduin valitettavasti jättämään semmoisia erittäin paljon rakastamania Motorhead-levyjä sivuun, mutta kun 5 mahtuu vaan mukaan, niin ei tässä nyt sitten auta pullikoida sen suhteen. Mulla on pitkään ollut mielessä tämä Viiden suora Motorheadista, mutta niin kuin aikaisemminkin, niin välillä toi oman levyhyllyn rajallisuus valitettavasti on esteenä. Ja niin kävi nyt Motorheadin kohdallakin, mutta onneksi Turun kaupunginkirjaston loistava musiikkiosasto pelasti jälleen, eli mä olen kirjastosta lainannut tätä varten muutamia puuttuvia linkkejä, eli levyjä tätä videota varten. Mutta pitemmittä höpinöitä lähdetään katsomaan, mitkä on mun mielestä 5 parasta Motorhead-levyä. Ja niin kuin mulla on tapana, niin nämä ei ole paremmuusjärjestyksessä, koska se tekisi tästä vielä vaikeampaa. Nämä on ilmestymisjärjestyksessään. Ja ensimmäisenä täältä mennään vuoteen 1979. Ja silloinhan ilmestyi järjestyksessään toinen Motorhead-albumi nimeltä Overkill. Todellinen klassikkoalbumi, legendaarisen Motorhead-kokoonpanon, eli Lemmy, Filthy Animal ja Fast Eddie, mestariteos. Vähän laskentakaavasta riippuu, että pidetäänkö tätä, no kyllä tätä virallisesti pidetään toisena levynä, mutta eka levyhän On Parole, oli levytetty jo, mutta se julkaistiin sitten vasta myöhemmin. 79 taisi ilmestyä sekin, niin, mutta se On Parole levytyssopimus, niin silloin levyyhtiö ei sitten siihen valmiiseen jälkeen uskonut ja hyllytti sen koko levyn. Ja muutenkin se Motorheadin alkutaival niin oli kavereille aika semmoista hitaasti eteenpäin vievää ja vähän synkkääkin aikaa. Tuntui, että vaikka bändi keikkaili, niin tuntui, että ei niin kuin kuitenkaan niin kuin levytyssopimusrintamalla ja muuten päästy eteenpäin. Ja jossain vaiheessahan sitten bändi päätti lopettaa ja soittaa jäähyväiskeikan Markilla. Ja oli idea sitten, että se Markin keikka taltioitaisi faneille tämmöisiksi muistoksi. Jännä ajatella sikäli, että bändi luuli jo niin kuin uransa olevan lopussa, mutta siitähän se sitten vasta alkoi. Eli tämän jäähyväisepisodin myötä sitten saivat levytyssopimuksen ja debyyttilevy ilmestyi. Debyyttilevy ei ole tässä siitä johtuen, että mun mielestä se on vielä vähän raakilemainen. Siinä on oma viehätyksensä, mä ymmärrän sen. Esimerkiksi toi kaverikanava Morten Tuupin, niin Mortehan taisi mainita mulle, että hänen mielestä se Motorheadin eka on koko bändin uran paras. Ymmärrän hyvin tämän kommentin, mielellään sitä kuuntelee, mutta se ei ole vielä kuitenkaan niin kuin, siinä on mun mielestä niin paljon niitä Lemmyn Hawkwind-ajan kaikuja ja ei vielä tämä niin sanottu ihan täydellisesti tämä klassinen Motorhead-soundi ja omien biisien esille tuominen ei ole valmista niin kuin se sitten tällä levyllä on. Tämä on tämmöinen komea 3 vinyylin paketti. Tämä on 40-vuotis juhlapainos. Tämähän on paksu tämmöinen kuin melkein kirja. Tässä on ensimmäisellä vinyylillä tietysti Overkill-albumi ja sitten 2 seuraavalla vinyylin tässä on vuoden 79
maaliskuun keikkataltiointi. Sitä en ole vielä kuunnellut. Mutta, ja kaiken lisäksi tässä on tietysti ihan jumalattomasti komeata kuvamatskua. On hieno. Visuaalisestikin. Mutta jos mennään tähän itse levyyn vielä, niin sen takia, miksi tämä on mulla ensimmäinen 5 suoralevy, niin johtuu ihan siitä, että tämä on kyllä täynnä pelkkiä Motorhead-klassikoita. Nimibiisi Overkill tietysti, yksi Motorheadin tunnetuimpia biisejä. Tietysti Ace of Spades on varmasti se kaikkein tunnetuin, mutta Overkill tulee kyllä hyvänä kakkosena perässä. Stay Clean, No Class, Metropolis, Damage Case. Ai että. Ja Motorhead, tietysti Motorheadin niin kuin merkitys ja arvostus tänä päivänä, sehän on tunnustettua, mutta mä voin kuvitella silloin näin alkuaikoina, kun alkoi ilmestyä näitä levyjä ja bändiä näki livenä, niin onhan se aika ainutlaatuinen, semmoinen vaikeasti luokiteltava bändi, vaikka se sinne heavy-sarakkeen alle luokitellaankin useasti, niin onhan se aivan omanlaisensa ja se soundi, kuinka niin kuin äänekäs ja sellainen tietyllä tapaa julma rock-soundi. Motorhead ei saa olla liian tuotettua. Ja ei se tässäkään vaiheessa ole, vaikka tässä tuli kyllä tuottajaksi aika kova heppu, semmoinen kuin Jimmy Miller, mikä oli tehnyt töitä, ehkä tunnetuin, niin Rolling Stonesin kanssa nämä Rolling Stonesin 70-luvun niin sanotut klassikkoalbumit, niin Mick Taylorin ajan levyt, niin Jimmy Miller oli ollut tuottamassa niitä. Mutta Jimmy Millerin kanssa oli yksi ainut ongelma, että hänellä oli erittäin paha heroiiniriippuvuus. Tämän levyn kohdalla se tuotantoyhteistyö vielä toimi. Ja muistaakseni Miller olikin katkolla näihin aikoihin, mutta kuitenkin se niin kuin vietetty elämä Rolling Stonesin kanssa niin oli jättänyt miehen niin pahat riippuvuusleimat, että se sitten alkoi näkyä seuraavan Bomber-levyn sessioissa kyllä, että tässä vielä mies oli aika tolpillaan, mutta eli kyllä Jimmy Millerilläkin varmasti oma merkityksensä on, mutta mä en ole koskaan Motorheadia pitänyt semmoisena niin sanottuna tuotettavana bändinä, vaikka varmasti tietysti tuottajan rooli on tärkeä, mutta musta se tuntuu vaan, että muistetaan vaan sieltä tuottajana vääntää se voima ja vimma sinne levylle. Ei sekään varmasti ihan helppoa ole saada taltioitua kovan livebändin kuntoa niin kuin studiolevylle. Eihän se onnistunut Kissiltäkään 3 ensimmäisellä levyllä, ja sitten kun tehtiin Destroyeria, niin siinä sitten haettiin jo aivan erilaista soundilinjausta Bob Ezrinin kanssa, mutta eipä mennä sivuraiteille nyt, vaan lähdetään jatkamaan. Eli ensimmäisenä mulla on Motorheadin 5 suorassa Overkill. No niin, 5 suora saatiin käyntiin. Overkillillähän se tietysti lähti. Mutta nyt miten tämä jatkuu, niin okei, tästä seuraavasta levystä tuskin tulee purnattavaa kenelläkään sen suhteen, mutta mä luulen, että voi tulla eriäviä mielipiteitä siitä levystä, mikä jää tästä välistä pois. Mä mietin aika pitkään itsekin sitä ja olisin halunnut sisällyttää Bomber-levyn tähän omaan listaani myöskin, mutta se ei nyt perhana sitten kuitenkaan mahdu, kun tähän voi vaan sen 5 ottaa, niin kuin mä jo alussakin valittelin asiaa. Ja tästä syystä niin jopa Bomber tippuu meikäläisen listalta pois, mutta sinnehän nousee sitten seuraavana levynä vuoden 1980 Ace of Spades. Kuulijan täysin aseista riisuva klassikkolevy, joka alkaa tietysti levyn nimibiisillä, joka on se Motorheadin eittämättä tunnetuin biisi.
Pihtipupaa. No Pihtipupaa mummo, niin, ja Pihtiputaankin mummo saattaa tuntea sen biisin, jos ei muuten Motorheadista mitään tietäiskään. Mutta sitten nimibiisi ei ole ainut kova koukku tällä levyllä, että kyllä tämä jatkuu tasalaatuisena. Love Me Like a Reptile, Shoot You in the Back. Ja sitten A-puolen tietysti päättävä We Are the Road Crew. Tuossa joku kriitikko lueskeli netistä, niin väitti, että We Are the Road Crew-biisi ei ole oikein ajan hammasta kestänyt. No, voin sanoa, että kriitikon oma ajan hammas on kyllä, tai kuulo heikentynyt saatossa, koska mä kuuntelin nyt taas tämän levyn läpi jälleen kerran, niin kyllähän Road Crew on ihan timanttinen biisi edelleenkin. Mutta mielipiteitä on monia, ja koska on kyse musiikista ja mielipiteistä, niin eihän tässä nyt silleen vääriä mielipiteitä ole. B-puoli ehkä vähän, niin ja sitten mä kyllä tykkään Fire, Jailbait, no joo, Dance, mutta sitten täällä lopussa vielä, kun täällä tulee The Chase is Better Than the Cats ja The Hammer, niin ne sitten taas nostaa tasoa hurjasti. Kansikuva on klassikko, no niin, mä hoen tätä klassikkosanaa tässä koko ajan, mutta ei sitä tosiaan voi liikaa olla ehkä tämän levyn kohdalla korostamatta. Tässä on vähän sama länkkärimeininkiä kuin Speden, Vesku ja Simon Hirttämättömät elokuvassa. Näyttää Maskun hiekkakuopilta toi paikka, missä on kuvattu, ja yllättäen tuollainen aivan sininen taivas, tuolla vähän pilvenhattaroita. Oishan sinne jonkun verisen taivaan voinut lyödä sinne, että olisi ollut kovempaa kamaa, mutta tämä on tässä sinisyydessään ja hiekkaisuudessaan niin ihan toimiva värikombinaatio, ja sitten kun katsoo noita jätkiä, niin toi panosvyönahka, poncho, lännen meininki, mikä tässä on, niin on sen verran kovan näköisiä rokuja, että noille ei kyllä kannata mennä aamuyön grillijonossa kettuilemaan. Voi käydä hullusti. Monelle on varmaan muuten käynytkin, että Motorheadin jätkäthän oli tähän aikaan aika hurjia. Että ei tämä Filthy Animal lisänimi mistään tuulesta temmattu oli, että kyllä rumpali Taylor useamman kerran taisi olla silmän mustana itsekin, kun oli ajautunut kaiken näköisiin kahakoihin. No, semmoisia ne britit on, yhtään yleistämättä. Mutta jos palataan tähän levyyn, niin tänhän tuotti Vic Mail, mistä sitten Lemmy oli myöhemmin pahoillaan, että kun kaveri päästettiin siinä sitten Iron Fistia tehdessä karkuun eikä otettu häntä tuottajaksi. Mutta se on toinen story. Katsotaan, mennäänkö siihen vielä tämän 5 suoran myötä. Mutta tämä on se levy tietysti, mistä suurin osa, voisin kuvitella, monet nostaa tämän Motorheadin parhaaksi levyksi. Mun on mahdotonta sanoa, niin kuin sen takia mä uskallan pitää tämän 5 suorani tämmöisenä suorana, että mä en esittele näitä paremmuusjärjestyksessä, koska se tekisi tästä aivan mahdotonta. Niin menen tästä vähän, mistä aita on matalin, eli lyön nämä kehiin ilmestymisjärjestyksessä. Ja Ace of Spades tuli tosiaan vuonna 1980. Tästäkin täytyy sanoa noin muutamat levyt, mitkä mulla oli kirjastosta lainassa. Kiitos siitä kirjastolle, mutta tämäkään ei ole mun oma levyni, en omista tätä vinyylinä. Sain tämän lainaan hyvältä ystävältäni Tonilta, eli sama heppu, joka oli
erikoisvierana asiantuntijana tuossa Ted Nugent-jaksossa, mikä tehtiin muutamia viikkoja takaperin. Jos et ole muuten katsonut Ted Nugent-keskustelua, niin tsekkaa mun vanhoista videoista. Siellä Tonin kanssa pähkäillään Tedin 5 parasta levyä, mutta se on toinen story. Nyt ollaan Motorhead-storissa ja toisena levynä meikäläisellä Motorheadin 5 suorassa Ace of Spades. Yeah. No niin, jatketaan Motorheadin 5 suoraa. Ja tuossa äsken päästiin nippanappa 80-luvulle tämän Ace of Spades-levyn myötä. Mä luulen, että Ace of Spades on sellainen levy, jota suositellaan. No toki sitten live No Sleep Till Hammersmithin ohella, niin ihmisille, ketkä ei ole kuullutkaan Motorheadista, mutta ehkä kysyy, että mitä on Motorhead, niin nämä on ehkä ne 2 levyä, klassisinta levyä. Toki Ace of Spadesin nimibiisi on se tunnetuin kappale, mistä varmasti tuolla ihan tavan kaduntalla ja Perttikin saattaa sen kappaleen muistaa. Sitten mä mietin tässä tämän seuraavan levyn kohdalla varsinkin aika paljon, että nostanko tämän mukaan ihan musiikillisista syistä vai siitä syystä, että tällä on niin paljon nostalgiaa ja tunnearvoa itselle. Molemmat asiat varmasti vaikuttaa, mutta ei anneta sen haitata. Tämä on kovin ristiriitainen levy niin kuin bändin sisäisen kemian kannalta, mutta lähdetään katsomaan ja vaihdetaan nämä lesoilulasit tällaiseen toimistotyöntekijän laseihin, että jotain nähdäänkin. Eli 5 suorassa seuraavana levynä vuoden 1982 Iron Fisti. Se, että mä sanoin, että tämä on ristiriitainen levy, niin totta kai kun puhuin noista edellisistä levyistä, No Sleep Till Hammersmith oli kaupallisesti se Motorheadin kaikkein suurin menestys, eikä Ace of Spadeskään kauas siitä jäänyt, niin tämän levyn tekemiseen oli varmasti aika kova paineet. Ja se kyllä sitten kulminoitu loppujen lopuksi aika ikäviinkin juttuihin. Mun mielestä tämä on erittäin hyvä levy. Pikkasen tässä ehkä muutaman biisin kohdalla saatetaan hapuilla, mutta en mä anna sen haitata. Tietysti sitten täytyy muistaa, että olihan siinä, jos puhuin tuosta No Sleep Till Hammersmithin menestyksestä, niin sittenhän siinä oli ilmestynyt myös tämä St. Valentine's Day Massacre, eli yhdessä Girl Schoolin kanssa tehty EP, missä sitten Please Don't Touch oli varsinkin iso hitti. Siinä on levyn kannessa Girl School ja Motorheadin jannut tämmöisenä, näyttää vähän tämmöisen Chicagon 30-luvun gangstereilta, ja takakuvassahan sitten tytöt on sitten listineet jannut. Bändihän oli tietysti Motorhead Girl School, vai miten Head Girl se loppujen lopuksi menikään, mutta eli idea oli siinä, että tekivät tämän yhteisen sinkkubiisin ja sitten Motorhead soitti Girl Schoolin Emergency-biisin ja sitten Girl School soitti Bomberin. Joo, mutta nyt ei mennä siihen, nyt mennään tähän Iron Fistiin. Iron Fistissä sekin aiheutti vähän närää, että sitten päätettiin, että Eddie Clark ottaa tuotantovastuun tästä ja Lemmy on ainakin myöhemmin sanonut, että se oli suuri virhe. En mä tiedä, mun mielestä tässä on ihan hemmetin hyvät soundit. Sopii aivan loistavasti tähän levyyn. Ja kyllähän tämä lähtee niin kuin tälle nimibiisi Iron Fist, sit Heart of Stone ja I'm the Doctor ja Go to Hell. Niin ihan 4 timanttiraitaa heti alkuun. Ja sitten mä sanoin, niin okei, täällä on tämmöisiä biisejä kuin Loser. No, sitä olisi voinut vähän miettiä, että olisiko sitä pitänyt tehdä, mutta kyllä tämä jotenkin, tämä on ikoninen
Nämä on myös niitä ensimmäisiä muistikuvia Motorhead-yhtyeestä, niin on juuri tämä Iron Fistin kansi, mitä on varmaan 80-luvulla ihmetellyt. Ja tämä on myöskin tämmöinen upea 40-vuotisjuhlapainos, eli tässä on 3 vinskaa vinyyliä. Ekalta löytyy itse albumi ja sitten tässä on legendaariselta Glasgown Apollo-keikkamestalta taltioitu keikka. Glasgown Apollostahan on tehty useampiakin virallisiakin livelevyjä muiden bändien. Status Quo live on esimerkiksi sieltä. Mutta joo, upea laitos kaikin puolin. Sitten tässähän on nämä legendaariset promokuvat, mitä bändi inhosi itse, että heidät puettiin tällaisiin, mihin ritarikelttiläisasuihin, ja sitten naamaa vedettiin jotain hiiltä. Mun mielestä nämä on upeita. Ymmärrän kyllä, että bändi koki näissä ehkä olonsa epämukavaksi, mutta on tämä nyt tylyn näköistä meininkiä. Joo, kaikin puolin upeaa dokumentointia tässä vinyylikirjasessa. Mutta joo, tämähän johti sitten siihen, että niin paljon kovin ristiriitoihin, että Eddie Clark sitten tämän levyn jälkeen aika nopeasti niin jätti bändin. Ja sehän johti sitten tietyllä tapaa Lemmyn ja Motorheadin uusien ongelmien eteen. Tietysti jos Eddie Clark, mä oon miettinyt sitä, jos ei Fast Eddie olisi lähtenyt bändistä, niin ehkä Motorhead ei olisi muotoutunut niin monipuoliseksi. Monipuolinen voi olla väärä sana, mutta kyllä ne aika erilaisia levykokonaisuuksia sitten tekivät eri kokoonpanoilla. Se, että Brian Robertson tuli sitten kitaraan, niin olihan herra aika erilainen kitaristi ja siinä alettiin elää aika mielenkiintoisia aikoja ja myöskin sitten siitä eteenpäin. Mutta jälkeenpäin ajateltuna, niin tämä on ansainnut klassikostatuksen, vaikka tätä sitten herrat itse ovatkin sieltä ja täältä ja tuolta välillä haukkuneetkin. Lähinnä ovat kyllä haukkuneet varmaan toisiaan tässä, koska tämä niin kuin levyntekoprosessi ei ollut mikään helppo. Mutta kuten mä sanoin, niin paineet oli kovat ja hemmetin hyvän levyn kyllä saivat sitten kasaan. Eli 5 suoran 3. levy mulla on Iron Fist. No niin, ja jatketaan ja tämän seuraavan Motorhead-levyn myötä mennäänkin vuoteen 1986. Ei ollut mitään helppoa aikaa Lemmylle tämä 80-luvun puoliväli, koska tämä klassinen Motorhead-kokoonpano oli hajonnut. Ensin oli lähtenyt Iron Fistin jälkeen 82 Fast Eddie Clark-bändistä, ja nyt sitten tähän 86 vuoteen mennessä niin Filthy Animal Taylorkin oli sitten häipynyt, ja Lemmyn piti saada kasaan sitten uusi bändi. Se onnistui, mutta se ei ollut ainut vaikeus, eli tässä oli myöskin, että isot levyyhtiöt, Motorhead oli ilman levydiiliä, koska oli sitten entisen levyyhtiönsä kanssa vääntänyt oikeutta useampia vuosia, ja edellisestä levystähän oli kulunut jo yli 3 vuotta, mikä oli 80-luvulla ihan jumalattoman pitkä aika, niin nämä isot levyyhtiöt ei nähnyt, että tämmöisellä niin kuin Motorheadilla olisi enää mitään myynnillistä tulevaisuutta, ja ne kaikki niin kuin passasi tämän, niin sanotusti hylkäsivät mahdollisuuden julkaista Motorheadin levyjä. Mutta Lemmy sai sitten kuitenkin kasaan ihan oivallisen bändin, ja vuonna 1984 ilmestyi tämä No Remorse-kokoelma, mikä on kyllä loistava, aivan mahtava Motorhead-kokoelma. Mulla on se nahkakantinen versio tuolla
Ja tietysti siinä oli 4 uutta biisiä näiden vanhojen biisien klassikoiden lisäksi. Ja näistä 4 uudesta biisistä, niin Kill by Deathhän on se elämään jäänyt biisi niistä ja on eittämättä semmoinen Motorhead-klassikko. Mutta sitten vuoteen 1986 mennessä niin tämä uusi Motorhead-kokoonpano, missä sitten soitti, tuossa näytetään kuvaa, soittivat sitten Lemmyn lisäksi, niin siellä oli Wurzel ja Phil Campbell kitarassa ja sitten rumpuihin tuli entinen Saxon-rumpali Pete Gilli. Loistava kokoonpano. Ja sen myötä sitten ilmestyi levy nimeltä Orgasmatron. Tämä on mun yksi rakkaimpia Motorhead-levyjä. Voi johtua siitäkin, että tämä on ehkä yksi varhaisimpia Motorhead-levyjä, mitä mä oon kokonaisuudessaan niin kuin omistanut ja varmasti kuullutkin. Aivan loistava levy siinä suhteessa, että esitteli uuden bändin ja esitteli myös vahvan levyn. Tämän levyn tuottajaksi tuli semmoinen kaveri kuin Bill Laswell, joka oli itsekin muusikko ja tuottanut sitten, ei nyt tämmöistä oikeastaan raskasta rockia, muistaakseni jotain Mick Jaggereita ja Public Image Ltd:tä, tämmöisiä artisteja. Mun mielestä se tuotanto ehkä onkin se köykäisin ja huonoin juttu tällä levyllä, mutta kuten mä oon tuossa aikaisemminkin sanonut, niin en mä koe, että Motorhead on mitenkään niin kuin semmoinen hirveän tuotettava bändi. Se kuuluukin olla vähän semmoista, ei nyt mitään demokamaa tietenkään, mutta semmoista tietyllä tapaa rososta juttua. Mutta biisimateriaaliltaan tämä on kyllä ihan huippua ja ilman muuta nimibiisihän tässä on se semmoinen Lemmyn mestariteos. Kylmät väreet aikaansaava biisi, erittäin tietyllä tapaa pelottava ja sitten livenä nähtynä vielä, kun Lemmy vihreän valon ja savujen keskeltä laulaa tämän siellä tietyllä tapaa niin kuin sylkien vihaisesti nämä biisin sanat toimii. Mutta uusi kokoonpano oli kyllä toimiva, vaikka se jäikin sitten Pete Gillin, tai tämä jäi Pete Gillin ainoaksi Motorhead-levyksi, mutta kitaristi kaksikko sitten, Phil Campbell hän oli bändissä ihan loppuun asti, ja Wurzel myöskin useamman levyn verran. Dynamiikka muuttui hieman, koska tuli 2 kitaristia mukaan. Ehkä se antoi mahdollisuuksia myös toteuttaa joitain juttuja eri tavalla. Sen verran tästä levyn tuotannosta, jos haluaa vielä kitistä, niin myöskin bändin jäsenet on itse, muistaakseni Lemmy ja Phil Campbell on ruinanneet tästä, mutta ei se nyt niin iso kompastuskivi tässä ole. Tämä kuitenkin nousee mulla tähän 5 parhaan Motorhead-levyn joukkoon, niin ei haittaa yhtään. Levyn nimeksi hän piti alun perin tulla tuon Riding with the Driver biisin mukaisesti, ja kannentekijä, eli tämä hovikannentekijä Motorheadilla Joe Betanio oli tehnyt sen mukaan jo levyn kannen. Tässä on tämä junakansi, tämä muuttui sitten viime metreillä Orgasmatroniksi tämän levyn nimi. Tämä junakansi on eittämättä yksi Motorheadin upeimpia levyn kansia. Olen aina digannut tästä. Tämä on niin omanlaisensa. Snaggletooth, eli tämä hahmo, niin kuin se on piirretty junaksi. Siinä on semmoista hieman erilaista ideaa, mutta toimii kuin junavessa, niin kuin sanotaan. Mutta sisältää klassikkobiisejä ja uuden kokoonpanon, ja katsokaa minkä näköisiä jätkiä. Kyllähän toi toimii. Eli 5 suorassa pompsahtaa vuoden 1986 Orgasmatron. No niin, viimeistä viedään Motorheadin 5 suorassa. Yksi levy täältä olisi putkahtamassa vielä, ja
pahoittelut, jos täällä kuuluu tuommoista jyrinää taustalla täällä ja pihalla joku hemmetin lakasukone vetää noita talven viimeisiä hiekkoja pihalta. Hyvä, että siivoavat. Mutta ehkä tuommoinen lakasukoneen kova jyrinen sopii tähän Motorhead-keskustelun taustalle. Joo. Edellinen levy mulla listassa oli Orgasmatron, oli vuotta 86, mutta nyt mennään vuoteen 1993 ja silloin ilmestyi levy nimeltään Bastards. Tämä nousee mulle listalle, koska tämä on eittämättä yksi mun suosikki Motorhead-levyjä. Sellainen levy, joka palautti Motorheadin mun levylautaselle. Tämä on ilmestynyt tietysti kovimpaan CD-aikaan, että varmaan nämä vinyylipainokset on ollut aika pieniä tai tehty myöhemmin. Tämä munkin painos on vuodelta 2013. Ja jotenkin mä huomaan, varsinkin näissä takakannen kuvissa, niin nämä ei nyt ihan tarkimpia ole, että nämä on varmaan ripattu jostain CDstä ja suurennettu sitten tähän, että pikkasen tuommoista suttusuutta tässä on, mutta se ei vaikuta sitten taas musiikilliseen sisältöön millään lailla, mikä on ihan rautaa. Tälle levyllehän tuli, tai sanotaanko, että oli jo niin, mutta tällä levyllä ensimmäisen kerran virallisesti Motorhead-rumpalina on Mikkey D, eli kova kannuttaja. Saatiin sitten jatkamaan tätä Motorhead-rumpaleiden saakaa, ja Mikkey D soitti kyllä sitten, onko se sitten, nyt on kotiläksyt tekemättä, jos muistan väärin, March or Die-levy taisi tulla tätä ennen, niin siinähän on jo mukana, mutta ei virallisesti, että hän on tämmöinen featuring-rumpali. Antakaa tukkapöllyä, jos olen väärässä tämän suhteen. Mutta tässä hän on jo virallisesti bändin jäsen, ja muutenhan tämä kokoonpano kitaristit on ennallaan, eli Wurzel ja Phil Campbell on tässä mukana. Sellaisia ensimmäisiä juttuja varmaan, mihin mä oon tässä levyllä törmännyt, niin vois kuvitella, että on varmaan joku Born to Raise Hellin musiikkivideo, mikä ilmestyi. Siinähän on pari muutakin vokalistia lemmyn lisäksi, eli siinä on vierailevina staroina sitten Ice-T ja sitten tämä Whitfield Crane, kun se on Ugly John laulaja. Aika raivoisa biisi toimii. Olen jostain lukenut myöhemmin, että Lemmy oli toivonut, että Michael Monroe olisi tässä biisissä laulamassa hänen kanssaan, mutta sitten levyyhtiön vaatimuksesta siihen valittiin kaverit, jotka varmaan sitten oli jotenkin kaupallisesti tärkeämpiä levyn markkinoinnin kannalta. Upea biisi, ja sitten tämä lähtee jo On Your Feet, On Your Knees biisillä, mikä lyö sitten hampaat kurkkuun kuulijalta jo heti alkuun, ja sen kun kuulee, niin toteaa, että tämä on aika tykkikamaa. Tämän levyn nimi piti olla alun perin Devils, kansikuva oli jo tehty, tämä muuttui sitten myöhemmin Bastardiksi, eli tässä kävi vähän samalla lailla kuin kävi ton Orgasmatronin kanssa, eli senkin nimi piti olla se Riding with the Driver, mutta en mä tiedä tästä kannesta nyt, että tietäisikö siitä, että se on Devils eikä Bastards. Devils on tämän levyn päättävä viimeinen biisi. Ehkä Bastards sopii paremmin levyn tommoseksi turpaanvetonimeksi. Levyn kantena tämä ei mun mielestä lukeudu mitenkään tyylikkäimpiin Motorhead-kansiin. Vähän tylsä tommonen mustavalkoinen. Mutta musiikillisesti tykitystähän tämä on. Sitten tässä on ehkä hieman poikkeavakin Motorhead-kappale, eli tässä on toi A-puolen päättävä Don't Let Daddy Kiss Me. Kappale, jota Lemmy tarjosi alkuun, ajatteli, että se sopii Lita Fordille tai Joan Jettille laulettavaksi, mutta jostain kumman syystä näistä ei kumpikaan sitten sitä repertuarinsa ottanut, ja sitten
Motorhead päätti itse levyttää sen tähän. Sehän on tommonen slovarityyppinen vakavan sanoman sisältävä kappale, eli kertoo lasten seksuaalisesta hyväksikäytöstä ja omalla lemmyn karhealla tulkinnalla, niin onhan se ihan koskettava ja sopii tänne alkuun. Varmaan ihmetystä herättänyt jonkun verran, mutta kyllä Motorhead saa tehdä mitä Motorhead haluaa, että välillä vähän rauhallisempiakin skibaleita sinne väliin. Ei se tarvitse olla aina sitä kaahausta. Mutta kyllä toimii. Viimeisimpänä, muttei vähäisimpänä, meikäläisellä 5 suorassa Bastards. Bastards. Senkin Bastards. Eli pienenä loppukertauksena, niin meikäläisen Motorhead 5 suorahan oli Overkill, Ace of Spades, Iron Fist, Orgasmatron ja Bastards. Sellainen oli meikäläisen Motorhead 5 suora. Jos tästä jäi sun mielestä joku ihan must Motorhead-levy uupumaan, niin olisi mukava kuulla. Bändin tuotanto on niin laaja, niin on aivan varma, että siltä puolen linssiä löytyy suosikkeja, jotka ei mun listalle mahtunut. Kirjoittakaa kommentteihin ja voitte vaikka laittaa sinne omat 5 suosikki Motorhead-levyä, niin katsotaan, olisi jännä nähdä, osuuko yhtään yksin meikäläisen kanssa. Iso kiitos, jos jaksoit katsoa tänne loppuun asti. Mulla on muutama kirja tässä vielä, mitkä ajattelin näyttää. Tässä on tämmöinen 1001 albumia, jotka jokaisen on kuultava edes kerran eläissään. Tähän mahtuu 2 Motorheadin levyä. Toinen niistä on No Sleep Till Hammersmith Live ja toinen on sitten, no yllätys, yllätys, Ace of Spades hän täällä on sitten listattu klassikkona mukaan, mikä löytyy sitten munkin listalta. Sitten mulla on Joel McIverin kirjoittama perusteellinen historiikki bändistä, jonka alla nurmikko kuihtuu ja sillat savuavat. Muistaakseni ihan ok kirja, ei nyt mikään ihmeellinen, mutta mukavasti kuvitusta ja tarinaa. Juu. Ja sitten totta kai löytyy sitten tämä Lemmyn oma elämäkerta. No jos näistä nyt pitää ehkä valita, niin suosittelen tätä ennemminkin. No sen jälkeen nyt voi, tätä Motorhead-kirjallisuuttahan on pilvin pimein, että nämä nyt on vaan nämä pari kirjaa, mitkä meikäläiseltä löytyy hyllystä. Mutta semmonen. Jees, Motorheadille mentiin ja katsotaan miten jatketaan. Mulla on tässä ideana, että varmaan mennään tuonne leffapuolelle. Seuraava 5 suora tulee ehkä olemaan John Carpenterista. Ja sitten mulla on tulossa tuossa huhtikuulla yksi vieras tänne keskustelemaan eräästä 80-luvun bändistä. Siitä tulee huimajakso. Tämmöistä. Ei mitään muuta kuin kiitti ja moro!